Se on sitten Year of the Dragon. Jos aloittaisit uuden pelin tämän 100% tallennuksen kanssa, niin voisit pelata koko pelin alusta alkaen sille. Ah, okei. Okay. Nice. Kyllä, varmasti joku päivä voisi pelata. Voisi pelata niillä alkuperäisillä äänillä. Sitten joskus, jos innostuu pelaamaan. Ja päivittää tuo otsikko. Onko se päivittynyt? No niin, hyvä. Ei tarvinnut muuta tää kuin kolmonen perässä siinä. Voi ei, vika Spire. Paha juoni etenee. Oi ei, mitäs täällä on käynyt? Onko se poputyty? Väkevä roista. Onnistuimme nappaamaan munat yleisyys joka ikisen. Mainiota! Ehkä sinusta on sittenkin jotakin hyötyä. Mene nyt vartioimaan tunneleita. Älä päästä ketään läpi. Tuo oikein on tuttu naisääni. Tosi yleinen. Epä toivonen pelastusyritys alkaa. Missä munat ovat? Aukot avautuivat toiselle puolelle lohikärmen maailmaa. Löysimme osan munista, mutta ne olivat liian painavia kannettaviksi. Toiselle puolelle maailmaa? Unohdetut maailmat. Spyro, sinun on mentävä. Kukaan muu ei mahdu aukoista. Niin, mennään!
tapaa. Ja tule takaisin, Spyro. Olet ainoa toivomme. Selvä! Spyro pääsi ihan suoraan. Wow! Heppa panoita heti innosta. Oi. Seuraavaksi crashit. En lupaa mitään. Jos mulla on semmonen onnenpyrä rafle, mä oon valinnut siihen X-määrän pelejä. On valinnut sen X-määrän pelejä ja sitten niinku mie pyöräytän sen ja sitten mihin se osuu se, tiedätte, se viisari, niin mä pelaan sen seuraavana. Niin mulla on semmonen systeemi. Siitä listalta löytyy kyllä crashit. Mä oon valinnut siihen jotain alle 10 peliä. Korkeakulttuurin harjoittaja innostui heti kun näki Biancan. Isabelle. Oi se pieni. Ne tässä kerätään munia. Arvaa mihin mä kohta ryömin. Ja olen piilottanut ne paikkoihin, joista et löydä niitä tuhannessakaan vuodessa. Ja vaikka miksi sinä varastat meidän munat? Huippukoulutetut armeijamme etsisivät sinut ja ottaisivat ne takaisin. Oho. Huippukoulutettu. Suutun pahan kerran. Mä haluan nähdä sut suuttuneen. Vihastutaan toisemme tuolla makuuhuoneen puolella. Saat olla mulle todella ankara. Oh. Ryömittää Biancan kaninkolossa. Kyllä. Kyllä. Ja Money Apex on siellä. Pienkä saisi koska tahansa kopiloida muniani. Kehkö? Kehry? Spyro! Onpa hauska nähdä sinut täällä. Näin sinua viimeksi silloin, kun kukistimme Ripton Avalaarissa. Bisnekseni hiipuivat sinun lähtösi jälkeen, joten tulin tänne ja tein hyvän diilin paikallisen velhottaren kanssa. Hän on mukava nainen. Tuntuu pitävän kovasti lohikäärmeistä. Sosores pyysi minua vahtimaan Sheila Kengurua. Jos sinulla olisi enemmän rahaa, voisin ehkä päästää hänet pakkohon. Sitten voisit pitää häntä vaikka lemmikkinäsi. Sheilan vapauttamisen tarvitaan... Oho, 300. Ihan vielä ei saada.
Kyllä, Ville, sun olisi pitänyt. No se voidaan toteuttaa ensi vuonna sitten. Jos nukutaan samassa teltassa. Pistän tämän muista suoraan kalenteriin. Tuona ajankohtana hommat. Bianca asuu ja mökkimäräätön tapahtuu tommonen. Kas sinä oot? Olen myöhässä Digimajan illalliskutsuilta ja portti kotimaailmaani lakkasi juuri toimimasta. Ehkä se käynnistyy taas, kunhan lohikärmeitä kuoriutuu vielä muutama lisää. Miten ne voi vaikuttaa? Aha. Kun munia kuoriutuu, niin portti avautuu. Selvä peli. Aa, sulla se on, no niin. Joo, kuule sitten. Ensi vuonna vaan mukaani. Se on siinä sitten. No herranjumala! Voit sukeltaa pinnan alle painamalla rynnäkköä, kun olet pinnalla. Ja liikkua pinnan alla pitämällä rynnäkön painettuna. Oo. Pulloja. Täällähän nää onkin nää Allun puteelit. Bruce. Bruce taivaalla. Lohikäärmeisen taikuutta. Tosiaan joten sen vuoksi niiden kerääminen vaikuttaa avoin sun muuhun tässä paikassa. Niin, tässähän kerätään munia. Eikö sun Ville olisi pitänyt pelata tää peli, kun sä pelaisit silloin sitä Yoshi's Islandia ja Billy Hatcheria? Eikö tääkin oo tämmönen munapeli? No ei se oo pääpointti, mutta tässä on munia. Tää on munapeli. Mä pelasitko sä tätä Spyroa jossain vaiheessa? Kolmosta. Ensi Suomi-striimien maratonin täytyy sitten kehittää tää jotenkin. Joo. Erikoistehtävä Sparksel. Tavataan täällä myöhemmin. Joo.
Spyro. Löysin juuri yhden niistä porttijutskista, jotka vievät toiseen maailmaan, mutta sinun pitää liitää sen luo. Hyppää painamalla hyppyä ja lähde liitämään painamalla hyppyä, kun olet ilmassa. Painamalla hyppyä, painaa hyppy. Paina, paina. Spyro 2 pelasin PS1 maratonissa. Aa, joo, kakosta. Kakosta. On se yhtä hyvin voinut silloin tätäkin vetää, mutta kun kakkonen on vaan paras, niin pelasin sitä. Joo. Näin jotakin kiiltävää tuossa luolassa. Mennään tutkimaan. Pääset sinne leijumalla. Voit leijua painamalla toimintaa liitosi lopussa. Pilvitornit. Jaha. Onks tää samaan tyyli, ettei pysty kaikkea tekemään kerralla. Rainokit sammuttivat pilvigeneraattorimme. En ehkä enää koskaan näe sateenkaarta. Moi. No samaa joo. Äsken tässä voit tosin tehdä kaiken kerralla. Jaa, tätä mun hissi. Liide. Ei niin vaikeeta oo. Oi! Kivan näköinen mesta. Noiden vihollisten metalliharniskat suojaavat heitä tulelta. Voit rynnätä heitä päin pitämällä rynnäkön painettuna. Se tehoaa heihin. No nytkö sä sen kerrot? Ja mä tuolla tiirolla tein enää mitään. Ja muutenkin tein. Aha. Mosi. Muna. Stepan. Ne ei sano mit. No ne on vauvoja. En osaa puhua. Vauvaluhareet. Vauvat ovat heikkoja.
päälle. Ylös. Jaha, Maniväks. Kasvain. Sosaris käski minun vahtimaan näitä palkeita, mutta huomioni voisi herpaantua, jos vaikka laskisin jalokiviä. Joo, ihan sama. Kyllä vain, ihania jalokiviä. No niin, Spyro, saat käyttää palkeita milloin vain haluat. Onnea vaan munajahtiin. Muna, muna. Muista, että liidät pidempään, jos painat hyppyä aivan hyppysi lakikohdassa. Voit leijua liitosi lopuksi painamalla toimintaa. No, tiedetään. Ei vaihtoehto puhuessa Moneybagsille. Sitä tulee paikoin aika mainita dialogia. Okei, pidetään mielessä. Pidetään mielessä. Puhkumaan vai? Ehkä nyt voin saada generaattorin taas toimimaan. Rainokit varmaankin käyttävät tätä pilvigeneraattorin tukkimiseen. Henry! Henry! Mikä tää on? Aha! Aurinkomme on sammunut. Voimme tehdä uuden laavafuusio padalla ja kolmella aurinko! Mehän sulattaas. Vitu on suomen kieli nyt. Sehän sulattaas meidät. Jos tuossa aurinko tuossa. Siemenen. Oho. Bum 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 bum. Woohoo!
sinne. Myös sitten. Jos nauttamassa. Otetaan. Aurinko. Onks täällä muut? Sinne vaan. Peukku ylös. Kolmas eli viime. Niin nää menee tuonne eri kautta. Älä! Älä sammu. Oot vähän niinku Charmander. Leikki sammuu ne. Kuole! Jätti arska. Niin, täytyy arskalla olla arskt. Viallinen. Se on kyllä munaa. Nunu. Ei ollutkaan siemen. Se oli munaa. Mennäänkö eteenpäin? Tännehän päästään myöhemminkin. On se julmaa kyllä. Näissä ei tuu mitään välipätkiä. Näin jotakin kiiltävää tuossa luolassa. Mennään tutkimaan. Joo. Ai niin, meinasin unohtaa. Löysin tämän munan. Coltrane. Mitäs täällä on? Oho. Tämä on superlentotehostin, Spyro. Aina kun kävelet tällaisen tehostimen läpi, voit lentää jonkin aikaa. Oi jumma, en tiennytkään. Mitä nämä tämmöset tehostimet on ikinä käyttänytkään? Vittu, se loppuu kyllä nopeasti. Pulusse on. Niin joo, tuolla. Ei mennä vielä. Minä haluan kerätä.
Näistä peleistä on tosi helppo tehdä nää 100%, mutta... Mä en välttämättä... Crashista rupee tekemään... Tai vetämään niinku... 100%. Vaikka ne on paljon haastavampia pelejä. Varsinkin ykkönen. Ne on varmaan muutoja läpsyttelyä, mutta... Muna! Ami. Ima. Imas. Silkkaa tuska. Joo, sen on ymmärtänyt, että ne on vaikeita. Vaikeita on. Minulle maksetaan ruhtinaallisesti siitä, että pidän Sheila-kengurun lukkojen takana. Tämä ärsyttävä eläin on varmaan... Ärsyttävä! Ei hätää, Spyro. Ei Sheila ikuisesti vankilassa viru. Sauceres aikoo teloituttaa hänet ensi torstaina. Aha! Vai niin? Minulle maksetaan ruhtina... Mitä muuta? Ei hätää, Spyro. Minulle maksetaan Spyro, sinä ihonan naivi hölmö. Mitä tapahtuu? Rempeä luonteesi voi vielä koitua kohtaloksesi jonain päivänä, mutta nyt se tekee minusta rikkaan. Hyppäs tuohon työpöydälle. Jostain syystä. Eikö tuo Epic Games ilmoitti, että hei, täällä on tämmönen peli ilmaisena. Käypäs nappaamassa. Minä vittuun puolella tietyissä suunnittelupäätöksissä. Eikä niitä saa edes samalla tavalla mitään siistiä uutta pelattavana kuin näissä Spyroissa. Aivan, aivan. Ja nyt se tekee minusta rikkaan. Oi, oi. Tekemääni palvelusta, kun päästän sinut vapaaksi. Reilusti tehty. Eihän muistella pahalla. Ei toki. Minähän tein vain työtäni. Oikein. Sinä taidot olla yksi niistä lohikäärmeistä. Joo, nimi on Spyro. Enpä uskonut näkeväni sellaista. Ennen aikaa lohikäärmeet hallitsivat koko maailmaa. Sitten te katositte. Puff. Elikö täällä ennen lohikäärmeitä? Etkö tiennyt? Siitä on kyllä kuulemma jo yli 1000 vuotta aikaa. Hekö vain lähtivät? Niin. Omituisinta oli, että heidän mukanaan maailmasta katosi kaikki taikuuskin. Tämä maailma oli kuulemma ihan tupaten täynnä taikuutta. Lentäviä laivoja, laulavia metsiä, toivomuskiviä, kaikkea mahdollista. Mutta sitten lohikäärmeet lähtivät ja kaikki vain kuihtui. Siksiköhän jotkin portit eivät toimi? Joo, nekin ovat alkaneet sammua yksi toisensa perään. Minun pitää lähteä kotiin korjaamaan paikkoja. Tule käymään ihan milloin haluat. Minä tulen kyllä. Ja tulen kovaa. Siellä enomista en ole koskaan ymmärtänyt.
No kaikkihan tässä pitää. Tätä kyllä hirveetä perverssä. Siis mie vaan sanoo, että mie nyt käymään, kun se sanoo, että tuu käymään, niin mie tuu meen käymään. Niin. Näin. Ei siinä mitään väärää ole. Sorceress. Moi Sheila, poissa ollessasi joukko rainokeja hääti meidät, mutta ei se mitään. Bobby, Pete ja minä laadimme ovelaa suunnitelmaa, jolla saamme kotimme takaisin. Oho! Täällä pääsee pelaamaan. No huhhuh. Nein, tupla. Point. Reilu. Sun tukena mä voisin tulla käymään kova. Jaaha. Voit kivetä tällaisia jyrkkiä kallioita kaksoishypyllä. Paina ensin hyppyä. Ja te kaksoishyppy painamalle sinne. Kaksoin. Kun osut maahan, kunhan opit tämän taiton, pääset minne vain. Hieno tyyli puhua. Löytäks mä ton? Voit kivetä tällaisia jyrkkiä kallioita ka... Noo. Säästin tätä munaa omelettiin, mutta olet kyllä ansainnut sen. Ryöpi. Siellä pelaaminen on kyllä hauskaa. Eroa riittävästi Spyrosta tuodakseen sopivaa vaihtelua, eikä mennä ihan eri suuntaan pelattavuudelta. Pääpelistä. Siistiä, että voi niinku eri hahmot. Tai mä tiedä, tuleeko sitä lisää muuta hahmoja, millä pystyy pelaamaan. Kai, ehkä. Kun viimeksi yritimme päästä tämän hirven ohi, se puski Billin seinän läpi. Jos sopii, odotamme täällä, kun käyt rekittämässä sen. Meillä se hattu oli sarvissa. Hei, Chila, tehdään pilaa! Minun pitää kostaa hänelle sitä, että hän puski minut alas
sinulta. Rimmas hyvin. Jenny. Nörtti. Kivekset kiittää. Herran se vaan kirpas. Why? Oi, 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 oi. Nice. Wow. Persille vaan potku. Rainokit ovat vallanneet paikan. Ne voi pysäyttää vain tuhoamalla majat, mutta ne ovat liian isoja tuhottavaksi potkulla. Kokeile niihin tallomishyökkäystä. Minä harhautan rainokeja pilkkaamalla niitä. Tallo sinä sillä välin niiden majat. Kai sinä muistat, miten tallotaan. Hyppää ja paina toimintaa, kun olet ilmassa. Joo. Nyt tiedän. Hui, twitch. Hieno turku pääsee chillalle tota potkimaan. Vittu tämmösiä tattitaloja. Jumalaa. Vähän siistä. No kärpäs siihen. Näin. Interdimensionaalinen kivers... osaan puhua. Kiverskiertymä. Selvä. Voi jo kuvitella sen makosan tuskan. Niin se on voittu kuvitella sen. Se ei tarvi toteuttaa sitä. Eikö se on näin parempi? Eiku vaan fantasiat kehiin. Paskot menekkäät. Niitä kasvaa uusia. Tai niitä tulee uusia. Niin tämäkö se oli se joku toisen firman kehittämä, vai miten se menikään? Mites? Jos et muista, miten jotain hahmoa tai ajokkia ohjataan, mene taukovalikon kohtaan ohjaaminen. Perkele, se varmaan pitää mennä, kun minä en saa pelata. Saat tämän munan, jonka löysin talostani. Mitä?
Mie kuulta saatana muna. Valikoiva kuuluu hyvä. Kannattaa omata semmonen. Visarius Visionin kehittämiä. Aivan. Visarius, ihan... Nyt ei kyllä sano mitään. Mitä nää on tehnyt? Siinäkö se oli? Ansen trilogin. Okei, okei. Missä Jail? Oh no. Jää! Noni, jätkiin. Varo, Hunter. Se on pelottava velhotar. Varoitin sinua jo kerran. Tämä paikka ei sovi pikku lohikäärmeille eikä kisumirreille. Mutta eiköhän me pärjätä. Yritäpä pärjätä tälle. Oho. Nyt se hävisi. Aha. Yritä uudelleen, kun olet valmistunut noita koulusta. Huvittelenko vain? Vai onko hän jotenkin söpö suuttuessaan? No ehkä vähän. Mä sulle kisumirin näytä. Tämän pelin teemasta enemmän tämmönen punainen. Jaa, pääsee niinku molempia kautta. No onni. Oi, voi, voi, ei! Auttaisitko meitä? Lauma vauhkoontuneita rainokeja valtasi kaupunkimme ja sieppasi pormestarimme! No kreikkalaisia. Mirti. Näytimme niille ykkäreille. Olisin hoidellut heidät itse aikoja sitten, mutta heitä oli kaksi yhtä vastaan. Joo, mulla on varmaan ne alkuperäiset musat vielä käytössä. Thank you.
Minä enää mennään loppuun asti. Sitten kun joskus pelaa uudestaan, niin ottaa sitten ne Reignitedin musat käyttöön. Tiedä onko niissä nyt eroa hirveästi. Kyllä niissä jotain pientä. Sitten tämmönen toinen trilogia, mikä pitäisi pelata, niin on sitten Sly-pelit. Tämä Rhinok on niin iso, ettei voi rynnätä sitä päin. Kärtsää sitä hyökkäyksellä. Oho. Tässä avustetaan aika paljon. Dynaamisuus niissä on enemmän erikoista. Aivan, aivan. Dynaamista. Vanessa. Joo, tää paikka. Täältä saa lisää munia. Lisää munia. Aha! Onks tää niinku... Hei Spyro! Rhinokea on kaikkialla. Ehkä tämän tornin huipulla on rauhassa... Ai, siellä pääsee varmaan pelaamaan. Joo, kyllä. Voi! Menetin rakkaipani! Ilkeät Rhinokit pitävät häntä vankina tuon tornin huipulla. Pelastaisitko hänet? Jos laitan omassakin hyllyssä. Odottan sitä lähtien, kun PS3 tuli hommattua. Joo, mulla on vielä muoveissa se. Kun annat sen... Sly Collection. On vielä muoveissa. Tää pelataan. Jossakin kohta. Siellä kutsui sisään. Eikä se mua auta. Kun on mentävä, niin on mentävä. Kun siellä kutsu, että tulee sisään, niin se on mentävä. Odota, että arvo nousee, niin lahjoilla aina kuuluu tehdä. No sitten, kun myydään kalliilla pois. On mulla yksi PS3-peli, mitä mä en tuu koskaan avaamaan. Ei sillä, että siitä tota arvo nousis, mutta... Se on FPS-peli. PS3:lla. Ja sen saa PC:lle.
pääse. Bujong. Tuota huomenna. Vielä. Paljon sellaista peliä hyllyssä. Wolfenstein New Order ja Prey esimerkkinä. Mä ne voisin myydä. Jollekin, joka ne tarvii vähän mitä teen Dishonoredin kanssa. Tällä haavaa, kun niistä ei porukka ole kiinnostunut, niin olkot hyllyssä muoveissa. Samalla kuin itse pelit pelaan PC. Nappasin viimeistä viimein ton Dishonoredin. Kakkosen. Sekin taas vähän kysymysmerkki, milloin se kerkee pelaamaan. Ei saatana. Liikaa pelejä. Mä tykkään kyllä pelata tällä. Näitä pelejä koskaan kerkeä pelaa. Tässä toivossa on mitään järkeä. Mä oon samaa mieltä. Ei mitään järkeä. Mihin sitten? Olemassa hyvin tämmönen perus pissis. Mitä? Lähettikö Marko sinut? Rapunzel. Lähestymiskiellon. Jaa, no hän ei halunnut.
Mega maratonin jälkeen pelaan muuta kuin Inspector Gadget. Lähtikö se pyörimään? Toimiko? En ollut sitä katsomassa. Tajun sen myötä, että ei mikään peli pysty enää pääsemään samalle tasolle sen kanssa. Lähestymiskielto mainittu. Lasten pelissä. Oli tää hienoa aikaa. Sitten kun alas. Joo, ne on. Juu, ne kaatumista ominaisuuksia. Vähä! Hei, tuolla on muuten jotain. Mistä tuonne pääsee? No. Ei pääse tosta. Bojong, bojong. No mitä? Jos näet Markoa, sano, että olen muuttanut pois. Mutta täällähän sinä vielä olet. Tunnu vielä ylös. Näitä korjaa. Marko! Ui Marko! Mitä teit? Kyllä tohon muuten pääsee. On varma. Tohon meni. Ai ei pääsikin. Paskin. Näekö tuolla voi puhua? No mitään vittu. Miten tuonne pääsee?
Mä en tosta voi mennä. Marko Boy Raukka. Marko Boy CLS, kyllä hieno nimimerkki. Poika. Boy. Oh, ei, pääse päälle. No miten mä pääsin sinne paikkaan, missä tää jalokivi? Helvetti suoko. No onko se tästä yläkautta? Ai tohon. Jaa. Jaha. Otti. Mä en tajua, mitä se tuolla pitäisi tehdä. Joo, hyvä. Kiitti. Kiitti, Ville. Mihin täällä pitää mennä?
No. Vähän jumii tosta. Saatana! Siinä mussutta. Mitäs tää oli? Mustikan makuusta. Jos oli niin hyvin keinotekoinen. Yeah. Kassis. Mikä on kassis? Jos näet Markoa, sano, että olen muuttanut pois. Ok. Jotain mustutettavaa. No huh. Hirveitä rivouksia. Pääsenkö nurmikolta? Hedelmää. Kassis lonkero. Se on musta ero. Musta herukka, joo. No sitten joo, mä ajattelin, se on vittu mustikka, niin hyvin oudolta mustikalta maistuu. Mutta musta herukka. No. Joo, niin kyllä. Joo, jees. On, kyllä on mustikka lönkeröä. Tää semmostakin maistaa joku kerta. Oon mä varmaan maistanutkin. Ei musta, mitä maistuu. Yeah.
Se on hyvä, kun tässä on mappia. Sitten tääkin oli vaan tämmönen. Minä tähdän munaan täältä. Haluta saat, mutta et saa. En tiiä. En mä tiiä. Olokkot. No. Sinne meni. Kukkeli kukko. Huvila öö. Sitä ei selitetä mitenkään. Tuo, se oli vaan tommonen. Kato, nyt se syö siellä sitä. Kiitos aamusta, mutta olisin varmaan väsyttänyt sen ennemmin tai myöhemmin. Ennemmin tai myöhemmin. Niin varmaan. Ei se kanalta kyllä näet. Anteeksi vain, mutta normaa kannaa. En ole ennen nähnyt. Normaa kannaa. Normaa kannaa on nähnytkin. Johtuisikohan siitä, kun se ei ole kana. Ei ole kana. Noiron mä kanno on nähnytkin. Mitäs tää? Aha, skeittausta. Löysin gladiaattorien harjoitteluareenan, joka sopii myös aika hienoksi skeittipuistoksi. Haluatko testata lautailutaitojasi? Onks tää nyt se Tony Hawk? Juoksentelee 15 liskoa, etkä varmasti saa niitä kaikkia kiinni. Tule vain myöhemmin takaisin, jos haluat vinkkejä mestarilta. No huhu. Wow! Toni, mikä ainoa
ammattiskeittäjä, kenen tiedä on. Hunter. Hunter Hawk. Mennään tätä kautta. Nää on aika reilu, kun näissä ei mitään timeria. Tää on kyllä ihan hyvä. Mutta rennosti. Ui ui, ui ui. Ai saatan. Hunter S. Thompson's American Bat Gunner. Aha. Vittu törmänny mennä lauta ihan rikki. Keskeltä halki. Oi! Tuolla. Ui! Vai en saanut vaan. Ui! Prr. No mitä? Pitääks olla ihan suora? Voi vittu mitä pääsikö. Nyt menee rikki. Oho. Mennykki. Oho. Miten mä saan vauhti? Täältä. Hui! Ei päästetty.
Ei tuolla kyllä mitään ole. Ja tyylipisteitä. Kui harmi. Minkä sitten? Tuonne. Mitä kautta pääsee ylös? Joo, pitää olla. Täältä. Täällä on lauta. Tää on mitä? Ai tossa se. Hui. Miten mä saan sen? Tosta. Hei, sehän meni hyvin. Kun olit skeittailemassa, löysin tämän liskon pesästä. Emil. Ei osaa lentää. Aha, skeittai kaksi. Liskut kiinni ennen ajan loppumista, etkä kaadu kertaakaan. Saattaisin löytää toisenkin munan. Helppoa siitä ei kyllä tule. Ai saatana. Ai saatana. Tuo ajan kanssa. Oi voi. Siellä. Ei! Harmin paikka. Ehkä ensi kerralla menee paremmin. Harmin paikka.
tee Spyro. Tähän se koettaa. Tätä niin vaikeeta. Vittu. No. Älä. Onneksi ei kannu tuo. Onneksi. Aha. Armin paikka. Tappaa ne Spyro. No se menee vielä. Voi vittu. Armin paikka. Tappaa ne Spyro. Ei vittu, se jää sinne. Minuutti. Pari vielä. Mitä se viimeinen on? Missä se viimeinen on? Just tätä. Jääks tän? Vittu, se jää tän. Ui helvetti! Ui helvetti! Hyvä tuuri.
Oi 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 tällä. Tuolle ei kannata tehdä. Oho! Hui. Missäs vielä? Siellä. Yes. Wow, mahtavaa. Katsos tätä. Liskonpesästä löytyy toinenkin muna. Mitä nyt löytyy? Nyt löytyy muneko. Voitin skeittiskapan. Ihan koira. Seuraa häntäänsä. Liiden lähteelle. Voit yrittää rikkoa rataennätyksen, jos haluat. Kello käynnistyy, kun hyppäät skeittilaudalle. Kerää pisteitä, kunnes aika loppuu tai kaadut. On... Jaa, pisteet. Ai nyt voi tehdä tätä pistettä. No niin. Eli vetää tuota pyöräydystä, niin tulee piste. Ui, ui. Joo. En ehkä ihan osaa vielä. Mitäs täällä vielä?
Liiran lähteelle. Ja varmaan täällä ei ole mitään muuta. Keväinen auringon nousu. Hei Spyro, voit liikuttaa kameraa vasemmalle ja oikealle. Kameran voit keskittää no... Joo. Ajattelin, että mä voisin lopettaa, voisin mennä kahtelemaan vähän Netflixiä. Mitä sitä löytyy? Todennäköisesti menen jatkamaan tuota Kipoa eteenpäin. Pitäisikö meidän sitten tähän lopettaa? Kahdeksan prosenttia. Hyvä tääkö tämän punasävyn. Hyvä. Päästiin Riptos Rage lävite ja... Vähän aloitettiin tuota... Year of the Dragon. Siitä sitten hyvä jatkaa ensi kerran. Juu, ei mitään. Kiitoksia Ville seurasta ja... Tuota. Ensi kerta. En tiedä milloin se on, mutta ainakin sunnuntaina sitten. Harry Potter. Jes, hyviä öitä. Moi moi.